Moi ja tervetuloa videon pariin. Tänään me tehdään vähän erilaista, niin kuin varmaan kaikki teistä tietääkin jo. MM-kisat alkaa ihan kohta, alkaa tällä viikolla. Niin käydään nyt läpi vielä viime top 10 maalit tällä videolla. Eli se on tässä tää video. Mä en ole tätä videoa niinku tsekannut, mutta totta kai mä oon ne maalit tehnyt joskus aikaisemmin niinku viime MM-kisoista, mutta siis en ole tätä järjestystä näyttää mitään tällaista. Mä en tiedä, onko tää niinku tavallaan virallinen top 10 maalit tai vastaava. Tää onkin niinku ihan FIFAn kanavalta ja tälleen. Ja tää on kaiken katsotuin näistä myöskin ja näin, joten tsekataan se ja katsotaan millaisia maaleja on viime MM-kisossa ne parhaimmat. Ja muistellaan vanhoja ennen kuin päästään vielä ottamaan uudet MM-kisat. Droppa tähän videoon just nyt tykkäys, jos oot hypeissa MM-kisoista, että ne niinku alkaa taas. Ja tilaa myös kanava, jos oot vielä uusi täällä. Ja tästä vaan sitten video auki. Ja mä katsoin niinku näitä 19 sekkaa, mä katsoin tätä niinku, mä vaan tsiikasin eilen silleen niinku, mä oon tätä videoa. Mutta en oo siis niinku tätä muuta nyt top 10 tai mitään tällaista. Ja mä halusin pistää selostuksen tälle videolle, mutta muistut, että mä voin laittaa niinku ihan copyright-syistä. Että siinä varmaan pyörii joku musiikki taustalla, että en voi laittaa niinku oikeita selostuksia. Se olisi siistiä, mutta se ei vaan niinku tubetonisesti niinku anna mun tehdä sitä. Mutta joka tapauksessa 10 parasta maalia lähdetään tsiikaamaan, että mitä kaikkea täältä löytyykään. Katsotaan, kun mä kuulokkeet pääs vaan ilman. Varmaan ilman kuulokkeita, koska totta kai mä selostuksen kuulla, mutta niin mikä pointti, kun ei se kuitenkaan tule tähän videoon. Eli tästä lähtee sitten ensimmäinen top 10 maaleista. Katsotaan, mikä on siellä 10. Elikkä 2014 MM-kisat totta kai. Siellä 10. Shakirin maali. Hondurasia vastaan. Mä muistan tämän. Tää on kyllä nätti byyri. Niinku, siis wow. Shakirin vasen jalka on huikea ja niinku, eikö Shakiri tehnyt näissä 2014 yhden hattutempun? Olisiko se just Hondurasia vastaan vai mitä vastaan? Mut muistaakseni, ja itse asiassa tarkistetaan tää myöskin, että jos mä tsekkaa sitä, tää jää myöskin niinku vaivaamaan mua niinku loppuikäni, että tekikö Shakirin hattutempun vai ei, että muistinko mä väärin vai oikein. Eli joo, muistin oikein, Shakiri teki hattutempun Hondurasia vastaan nimenomaan, eli tää oli yksi niitä hattutempumaaleista ja se oli niinku lohko E:n viimeinen peli ja fun fact, en nyt ulkoa muista, mutta tässä vaan lukee, niin kuin, että se oli myöskin 50. hattutemppu MM-kisojen historiassa. Ja niin kuin siinä hattutempussa oli vieläpä niin kuin yksi maali, joka mahtui tuohon 10 siellä, niin ei hassumpi peli Shakirilta. Okei, Honduras vastustajana ehkä mikään paras, mutta silti ihan nätti, tai todella nätti byyri. Mutta joo, siirrytään sitten seuraavaan, tästä tulee vielä uusinta, ja siis onhan tää kaunista, katsotaan, leikkaa keskelle vasurilla. Totta kai Shakiri on vasen jalkainen myöskin, niin ampuu kauniisti vasempaa yläpörsää, niin ei ole veskalla mitään jakoa tossa. Sitten sija 9 Messi, kukapa muukaan, Nigeria vastaan. Joo, kyllä mä tämänkin maalin muistan. Tää on nätti vapari. Eli joo, aika klassista Messiä oikeastaan, niin kuin, että tommonen ei älyttömän niin kuin kova vapari sinänsä, mutta sitäkin tarkempi. Vähän tommonen löysempi pallo. Nigerian veskana, olisiko se ollut Eniama vai miten tää kaveri lausutaan? En muista näistä kysyä, oliko se niin veskana, mutta se on ainakin tie niin kuin nigerialaisesta maalivahdesta joka tapauksessa. Ja Messihän kisat oli huikeet, mutta päättyi pettymykseen, niin kun kuitenkin 2014 MM-finaaliin pääsi, johdatti Argentiina, mutta te varmaan kaikki tiedätte, että Saksa sen vei, mutta tää oli nätti vaparimaali Nigeria vastaan. Muistaakseni lohkovaiheessa tääkin maali tuli, joo. Ja eikö tää Nigeria-Argentiina-pelossa on peli, missä niin kun tuli tosi paljon maaleja? Mä en tätä tarkista, mutta siis jotenkin mä muistaisin ainakin näin. Kuitenkin seuraava, eli siellä 8 Messin maali jälleen, eli Messillä on niin kun 2 maalia ainakin top 10. Ja joo, tää on niinku, mä nyt käytän termiä, mä en vittynyt puhua mitään, kun toi maali tuli. Mut siis toi on niinku niin vaan, toikin on niinku klassista Messi. Messi teki aika paljon vaparimaaleja, niinku useampi ton tyyppinen vapari, mitä se teki tossa aikaisemmin, niinku tulee yleensä kaudessa. Vähän ton tapan näkyy, löysä, mut tarkka vapari. Mut siis tää on myöskin toinen, että niinku leikkaa keskustaa ja sen vasen jalka laulaa. Siis kun ei Messiä pystytä puolustamaan, siis kattokaa nyt miten tää niinku pieni ihme vaan painaa ja sitten totta kai varma viimeistely laitaa ja eihän tossa nyt veska voi mitään kuin tolpan kautta tarkka viimeistely. Siinä kyllä viedään kahta puolustajaa aivan, että näähän tossa kaatuukin, tai siis niin kuin periaatteessa, kun tää numero kolmonen, kun se on, taklaa vähän niin kuin oman kaverinsa seiskan siinä ja sinne sitten varma viimeistely tolpan juureen. Nätti maali ja ollaan päästy 3 ekaa maalia läpi ja Messi dominoi listaa tällä hetkellä. Ja ensinnäkin vasenjalkaiset muutenkin dominoi listaa, nimittäin Shakira on myöskin vasuri, eli kerro myös kommentti, jos olet vasenjalkainen. Mä en itse ole, mutta tuli vaan niinku mieleen tosta noin. Joka tapauksessa sitten maali numero 7 ja täällä on sitten Espanjasta hyökkää David Villa parhaimmillaan. Katsotaan, millainen byyri täällä on sitten. Elikkä, okei, jos ollaan ihan rehellisiä, mun mielestä toi pääsi aika korkealle tällä listalla, sija 7. Mun mielestä vähän liian korkealle, musta voisi olla hyvinkin sija 10. Mun mielestä Shakirin sekä Messi molemmat oli nätimpiä kuin tuon. En mä sit tiedä. Eri mielipiteitä on varmasti, mut paita on tuttu. Eikö se
eikö se ole tämä sama paita, mikä Viallakin on päällä? Tämä ei ollut mitään suunniteltua, mutta mä nyt tämän paidan omistanut pidemmän aikaa jo tälleen niinku. Mut siis niinku, onhan toi nätti viimeistely, toi Via viimeistely, ei siinä mitään, Juanfran taisi olla maalin syöttäjänä. Mut silti lähellä maalia ja tälleen, niin tota noin, niin siis on tää siisti. Mut kyllä mun mielestä vaikkapa se vaparimaali ja niin siis ne kaikki edelliset maalit oli niinku hienompia. Mitä te ootte? Oliko se hienompia kuin toi Viian maali? Mun mielestä on rakentaa aika korkealle. Toki siis hieno tapa viimeistely, että en näe niinku niin paljon futiksessa, mut en mä tiedä. Jotenkin tuntuu, että toi rankattiin vähän ehkä liian korkealle, mut no. Ne on niinku nämä maalit on muutenkin niinku vähän katsoisin, mikä on niinku hienompi kuin toinen ja näitä vähän sille hankala ränkätä muutenkin lähtökohtaisesti, että jotkut arvostaa enemmän niinku kaukovetoja, jotkut kuljetuksia, se on ihan niinku pelaajasta, tai siis niinku katsojasta kiinni enemmänkin. Mutta joka tapauksessa päästään sitten, kun tämä uusinta on tästä pyörinyt, niin sijaan 6. Tämä oli vissiin, olisi tämä nyt Australia vasta, jos en ihan väärin tunnista kiteistä. Ja lukihan tuossa aikaisemmin, kun tekin ette huomioon, kuitenkin nyt maali 6 tulee, eli se on sitten Tim, joo, tää on nätti maali, Tim Cahillin maali Hollantia vastaan. Hollanti, joka nyt ei ole kisoissakaan, siis tää on siisti, mutta ainakin tähän mennessä niinku hienoin maali ja hienoin tuuletus myöskin, tai no, niin, mä ainakin tykkään tosta tuuletusta, muutenkin Cahill on sen verran legenda. Huikee, siis Cahill on niitä pelaajia, jotka on niinku aivan huikeita puskeita, jos ette tiennyt, että vaikka Cahill ei mikään pitkä, 170 jotain taisi olla niinku pituutta Cahillä, jos se väärin muista. Niistä huolimatta siis se niinku sijoittuminen puskuissa, ajoitus ensinnäkin, se niinku hyppää just oikeassa aikaa ja niinku loistavasti puskee palloa. Toinen samantapainen hyökkäjä on Radamel Falcao, nyt tosi paljon maaleja päällä. Mutta tota no, niin sekä ei myöskään mikään älyttömän pitkää, mutta siis tää ei ollut kuitenkin Cahillin puskumaali, vaan tää oli ihan jotain muuta. Mutta mä uskon, että tällä listalla on myöskin eräs puskumaali, mikä on nimenomaan hollantilaisen kaverin tekemä. Tietää, mitä me olemme tarkoitan, ja te, jotka ette tiedä, niin tsiikatkaa video eteenpäin. Mutta siis joo, tää on kyllä nätti maali Cahillilta suoraan ilmasta yläriman kautta. Aika paljon mennyt tässä yläriman tai tolpan kautta siellä Chilesen maalissa. Ei voi mitään yksinkertaisesti. Ja puoliväli, maali numero 5, David Luiz Kolumbia vastaan, on nätti byyri. Mä muistan näin entuudestaan jo niin ennen tsiikaamatta. Ja tää Luisin ilme muuten, tässä on kans huvi. No, tässä on näkynyt parasta siitä ilmettä. Mä itse asiassa nopeutin Googlasta kuvahaustelun niin David Luisin ilme. Mä oon nimittäin käytössä thumbnailissakin kerran tai kaksi itse asiassa. Eli jo näitä kuvia mä meinasin, niin kuin, kattakaa nyt näitä Luisin ilmeitä. Siis tässä on kyllä semmoista niin kuin riemua, jotain niin kuin hulluuttakin tossa ilmeessä mun mielestä suunnin piirtein. Niin kuin, kattakaa nyt, äijä vaan kiitää ja niinku ottaa kaiken ilon irti, huhhuh. Siis nätti maali ja Luis on hieno pelaaja myöskin. Semmonen pirtsakka pelaaja todellakin ja oli kyllä komea vaparis. Luis kyllä välillä on pistänyt tosi nättiä vaparit ylipäätänsäkin uransa aikana. Toki just paljon tapahtunut mokiakin, niin kuin surullisen kuuluisa 2014 kisoja nimenomaan Brasilia vastaan peli, joka ei ollut Luis mitään parhaimpia. No se oli koko Brasilialta ihan floppit. Hieko Silva puuttu Neymar ja se näkyy kyllä. Se näkyy kyllä lopputuloksessa, ja mä kannatin silloin Brasiliaa, joten hei, voitte vaikka naureskella mulle siitä. Kannatan edelleenkin brasilialaisia näissäkin kisoissa, mutta tota noin, niin en mä oo mikään henkeä ja vereen brasilia-fani, vaikka mä, niin kuin, mä oon puhunut ennenkin, niin kuin Arsenal on mulle se ykkösjuttu, ja Arsenal on sitten niin valioliikasta vähän niin kuin ennäs kakkosjoukkue, mutta Brasilia, kun mä haluan katsoa jotain joukkuetta, niin se on niin kuin Brasilia kisoissa, mutta ei mulla sitä niin kuin, en mä itke, jos Brasilia häviää. Ei, se ei oo mulle niin suojattu, vaikka mä niin kuin Barcelonan tippuminen mestariliigasta tai niin kuin vastaavat jutut kuitenkin. Mut hieno maali Luisilta, sitten päästään maaliin numero 4. Ja se on sitten se viimeinen maali. Se on sitten se viimeinen maali Argentiinaa vastaan, jonka iskee Mario Götze. Loistava haltuotto rinnalla ja siitä hyvä viimeistely. Mun mielestä puhtaasti, okei, mä kelasin vähän taaksepäin, venatkaas. Mun mielestä puhtaasti niinku maalina toi ei ollut yhtä hieno kuin mitä nää niinku muut ehkä tällä listalla olevat oli, mutta mä ymmärrän, miksi tää on tällä listalla, nimittäin tuohan se paljon arvoa se, että niinku tää ratkaisi kuitenkin niinku koko kisat, että tää oli niinku se voittomaali, viimeinen maali. Joten en halua niinku kritisoida sitä, että miksi tää on tota noin tällä listalla, mutta tota noin, niin jos ihan puhtaasti katsotaan niinku tota noin, niin maalin hienoutta, niin ei toi ruma maali, missä on ollut hieno viimeistely Kötseltä, joka muuten nyt ei päässyt kisoihin ollenkaan, mutta tota noin, niin. Joka tapauksessa siis ymmärrän kyllä niin kuin hyvin, miksi tää on listalla. Joo, eli se oli sitten maali numero 4. Ja ei muuta kuin seuraava maaliin sitten aivan juuri, kunhan nää on tästä saksalaiset kaverit tuuletelle ja katsottu uusinta. Hyvä haltuunotto joo, ja Romero on maalillaan täysin voimaton, eikä siinä puolustot kähdi sitten niin kuin millään tota noin, niin ottamaan kötseenäkin. Sitten kolmanneksi paras, ja tää on sitten Hamesin käsialaa. Hames, joka oli tota noin niin, tai löi viimeistäänkin läpi näissä kisoissa. Alla oli hyvä kausi Monakossa, ja sitten se vakuutti entistä enemmän vielä tota noin niin MM-kisoissa niinku varsinkin isomman yleisön edessä. Kauniisti harjoittelisiin kavereita ja cheeky chip sitten vielä ja kunnon tuuletukset päälle. Ei hassumpi maali. Jotenkin, en mä tiedä. Onko toi sitten sijan 3 arvoinen?
musta vähän 50-50. Jotenkin mä ite tykkäsin sitä niinku Luisin Vapaarmasta ehkä Keihilinkin maasta enemmän kuin tästä, mutta tää on jälleen kerran niinku vaikea ränkätä periaatteessa näitä maaleja silleen, kun se on niinku niin sellainen niinku, se niinku riippuu niin katsojasta, että minkälaista maalista tykkää. Mutta mulle henkilökohtaisesti ne oli ehkä hienompia kuin nämä Hamesin maalit. Tää oli hieno maali, ei siinä. Harhautteli tämän kaverin ihan pihalle ja kaunis, rauhallinen viimeistelykin. Mutta en mä tiedä, ite ehkä ränkkäisi kuitenkaan sijalle 3, mutta no, se on miten se haluaa sitten laittaa. Kuitenkin sitten sijalla 2. Ja mikähän näistä on niinku ruma maali? Ja tää on yksi mun lemppareista, Robin van Persie. Voi, tää on nätti maali. Tää on se niinku niin sairaan siisti puskumaali, ettei mitään rajaa, siis oikeesti. Pakko se on arvostaa tollaista puskua, että toi on mulle ehkä melkein kisojen niinku, saattaa olla jopa niinku mieleenpainuvin yksittäinen tilanne. Jotenkin mulle ei toi pusku niin hyvin mieleen, kun siis tää, miten se heittäytyy tohon puskuun ja kaikki. Siis niinku, tähän käsittämätöntä taidetta, musta niinku, ja sit on täydellinen pusku niinku maalivahdin yli. Ja tää oli vieläpä Espanjaa vastaan niinku, Espanjan hallitseva mestari tässä vaiheessa vielä. Tää oli lohkovaihe peli ja Hollanti niinku kyllä yllätti Espanjan täysin, että viime kisojen tai niinku 2010 kisojen MM-finaali oli Hollanti ja Espanja, mut sit niinku tässä lohkovaihepelissä niinku Roppe, niin Roppe vaikkapa tuhos niinku Ramosin. Te varmaan muistatte, Roppe vaan niinku kiitää ja Ramos on Roppe menee fiu ohi siitä, vai sit Robin van Persie myöskin huikee peli ja käsittämättömän kova maali ja näin päin, voisi jopa niinku kasiasta vastaan, niin ai että mikä maali, enkä mikä Hollanti-fani edes, musta parasta Hollannissa on niitten kitit, mä tykkään sitä oranssista paidasta niin paljon, mutta en oo mikä Hollanti-fani niinku silleen joukkueena, mutta tää maali oli kyllä kaunista katseltavaa. Ja joo, tätä en ainakaan niinku ensi kisoissa RVPn toimesta, että niinku, kuten varmaan tiedätte, niin, ja mainitsinkin tässä aikaisemmin, että Hollantihan tietenkin kisoissa ole, että Hollanti ja Italia ja varmaan Chile on myöskin yksi niistä isoista maista, mitkä ei päässyt kisoon. Ainakin muista on sääli, että Chile, jos siellä on kuitenkin, niinku, ne on vaikka Copa Americas ollut tosi kova joukkue viimeisien vuosien aikana, ja siellä on hyviä pelaajia, mutta Chile ei kuitenkaan päässyt kisoon, mikä on mun mielestä sääli. Vaikka mä mikään Sanchez-fani olekaan, varsinkin kun lähti Manuunkin vielä, entisestään harmittaa siinä mielessä, mutta se olisi vaan niinku mielenkiintoinen joukkue, Gary Medelit, Bravot. Nimittäin Bravo on ollut huikeana Chile maajoukkueessa, vaikka se nyt onkin niinku Cityssä ollut vähän floppi veska. Barça totta kai sitä ennen oli kova maalivahti, mutta siis tämä oli kaunista katseltavaa. Ja sitten päästään vielä sijaan 1. Kaikki hienoja maali tämän listan mukaan on Hamesin käsiala, Hamesin toinen maali tällä listalla. Ja tää on kaunis. Tää on mun mielestä selkeästi Hamesin näistä maalista hienompi. Haltuotto kauniisti, suoraan ilmasta, vasen jalka laulaa. Ei voi muuta sanoa kuin, että todella, todella laadukasta työskentelyä. Et kattokaa nyt. Kattokaa nyt, mikä haltuunotto ja siitä veto. Ai että. Oli nätti byyri. Ja nyt kysymys kuuluukin. Mikä oli sun mielestä näistä kaikista hienoin maali tällä listalla? Mun oma valinta on oikeastaan varmaan toi Robin van Persien pusku. Koska mun mielestä se oli vaan niin tollaisia Hamesin maaleja nähdään useammin mun mielestä. Mutta tässä puskussa oli jotain niin spesiaalia, mulle henkilökohtaisesti ainakin, siis mun mielestä tää on jotenkin niin outo, niin hieno maali, että mun on pakko rakata tää niinku ykköseksi. Ja mun henkilökohtainen pidon on se, että Hamesin tää toinen maali, tai tämä maali oli niinku liian korkealla, kun tää oli siellä 3. Mutta niin kuin sanoin, en mä halua liikaa purnata tämänkään listan kanssa. Elikkä hienoimmat maalit teki niinku tämän listan mukaan Hames, koska se oli 2, tai kahdella maalilla pääsi niinku mukaaja oli siellä 3 ja 1, sitten ehkä Messi, koska sillä oli pari top 10 sijoitusta, mutta niin ei kuitenkaan niin korkealla ne maalit kuin mitä Hamesilla, ja sitten oli myöskin yksittäisiä nimeä, niin kaikki muut sitten, että kenelläkään muulla kuin Messillä ja Hamesilla ei vissiin 2 maalia kuitenkaan ollut, mutta voi pojat. Näistä tuli muistoja mieleen, oli kyllä hienoja maaleja, niin kuin nähtiin viime kisoissa, saa nähdä mitä nähdään tänä, tai näissä kisoissa niin kuin tulevissa, nähdäänkö vielä hienompia kenties, toivottavasti nähdään paljon niin kuin sykähdyttäviä hetkiä, niin kuin varmasti nähdään, en mä yhtään epäile, koska siis joka kerta on niin, niin spesiaali juttu, kerran 4 vuodessa niitä niin kuin venaa niin kauan, ja niin kuin aina verrattuna EM-kisoihin niin kuin niin paljon isompi juttu, kun Etelä-Amerikan jengit muun muassa mukana, ja koko maailma katsoo, niin kuin EM-kisat on niin kuin niin iso tapahtuma, sitä niin kuin katsotaan kyllä joka puolella maailmaa, ja mä en malta odottaa, että ne kisat alkaa niinku, voi pojat. Huhhuh, oli vähän vanhojen muistelua ja oli kyllä nättejä maaleja. Jos päätetään kuitenkin tää video varmaan tähän, että jos dikkaat tästä videosta, droppaa ihmeessä tämän videon tykkäys. Ja tilaa mun kanava vaikkapa tuolta vasemmasta lokosta klikkaamalla. Tässä videossa on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa alhaalta. Se ois moro!